Terve! Pitkästä aikaa päätin tehdä videopostauksen. Mä ajattelin tehdä sen nyt mulle herkästä aiheesta, eli koulukiusaamisesta. Ja tässä on Ilta-Sanomien pääkirjoitus 7.3.2020, kiusaaja pääsee liian helpolla. Ja siinä mainitaan minut ihan nimeltä, mikä on siis tosi jees, näin pieni egoinen mies niin kuin minä ja nöyrä ja muutenkin. Muutenkin niin kiva saada oma nimi Ilta-Sanomien pääkirjoitukseen, ja tämähän liittyi siihen isompaan kuvioon, kun Yle teki haastattelun mun kuntalaisaloitteesta. Mun kuntalaisaloitteesta niin Ilta-Sanomat laajensi sit juttuun siitä Ylen jutusta. Sillä oli ihan hyvin näkyvyyttä ja myös mun näkemyksiä tuli ihan hyvin esille, ja myös niin kuin ihan henkilökohtaisesti niin tuntui hyvältä päästä purkamaan niitä patontumia. Että mä vaurioidun silloin lapsena aika pahasti henkisesti ja mä en saanut minkäänlaista apua mistään. Et koko ajan niin kun ressaavasta tilanteesta niin kun ressaavaa tilanteeseen. Et on kauhea trauma päällä peruskoulun jälkeen, niin olisi pitänyt päästä purkamaan sen, mitä mulla on käynyt. Olisi pitänyt saada niin kun kunnollista terapiaa, olisi pitänyt päästä niin kun miettimään, että mitä mä haluan elämältä, mitä mulla on tapahtunut. Mutta ei, mut heitettiin niin kuin siitä uuteen ressaavaa tilanteeseen, ja sitten armeijassa tuli kiusaajat uudestaan niskoille, että trauman päälle tuli uutta traumaa. Ja sitten niin, musta tuli millainen musta tuli. Mut nyt ei puhuta niinkään minusta, vaan minä haluan niin kuin, että se koulukiusaaminen loppuisi. Ja sen takia mä oon noita kuntalaisaloitteita tehnyt. Mä nyt en saanut sitä niin kuin Ylellä esille. Mä aloitin kuntalaisaloitteiden tekemisen niin kuin Kymilinnan takia. Kymilinnan historiallinen rakennelma tuossa tästä asunnosta parin kilsan päässä. Kaksi kertaa Vatikaanin kokoinen, 200 vuotta historiaa. Että mun mielestä sille piti tehdä jotain. Sitä mä aloin niin kuin viemään eteenpäin. Ja mun nälkä kasvoi syödessä, mä aloin tulla todella hyväksi näissä kuntalaisaloitteet. Mä opin, miten niitä viedään eteenpäin, miten niihin yhdistellään niin kuin mielipidekirjoituksia, miten ne saadaan uppoamaan. Ja tää oli niin kuin mun kuntalaisaloitteiden niin kuin voimannäyte, tää kuntalaisaloite, jossa koulukiusattujen pitäisi saada korvauksia. Eli lähdetään siihen, mitä mun mielestä niin kuin koulussa pitäisi tehdä. Että se ei ole nyt se pääpointti kumminkaan, vaikka se sai eniten näkemyksiä, että kunnan pitäisi antaa koulukiusatuille korvauksia, jos valvonta pettää. Vaan pointti on saada Ruotsin malli Suomeen tai keskusteluun. Ja ymmärrän, nyt kun on korona-aika, niin esimerkiksi tämä mun kuntalaisaloite, niin ei siihen takerrota sanotaan seuraavaa puoleen vuoteen tai vuoteen. Et sen takia, miksi mä tämänkin postauksen tein, niin nyt tämän koronan jälkeen alkaa jälleenrakentaminen ja ihmiset miettii, niin kuin, mistä saa toimeentulon, miten huolehtii perheestään. Ja yhteiskunnan isommalla kauhalla mietitään, niin kuin, miten tämä kaikki saadaan niin kuin pyörimään normaalisti ennen tätä koronakriisiä. Niin tietenkään tähän koulukiusaamiseen ei nyt heti panouduta, mutta mä teen tämän videoklipin, että kun arki palaa ja puhutaan vaikka 50 vuoden säteellä, niin koulukiusaaminen, koulutyöpaikka ja nettikiusaaminen on jälleen siellä, missä se on ollut aina ennenkin. Nyt pitää tehdä niitä rakenteellisia muutoksia, ja mä tarkoitan, että näitä pitää tehdä just nyt. Mutta sen takia mä tämän videoklipin tein, että mä pääsin just, niin kun sain, ja kun mä en ole mikään niin kun poliittinen peluri, mä oon minkään puolueen niin kun takki, niin mä sain, niin kun, mä oon tavallinen kaveri, joka sai omia näkemyksiä niin kun isoihin pöytiin käsiteltäväksi. Ja nyt se tavallaan nollaantuu, niin tämä video on tehty silleen, että jos tämä ajan kanssa tämäkin, nämä mun näkemykset nousisi niin kuin esille. Että näitä ei tarvitse nyt tai tänä vuonnakaan tulla, mutta niin kuin vähän pitemmällä juoksulla. Ja lähdetään siitä, mikä mun mielestä on se jutun juju, että siis vieläkään nämä kukkahattutädet ja oikeastaan järjestelmä, niin ne ei käsitä, että kiusaamistapaus on rikostapaus. Siellä on vieläkin sellainen ajattelutapa, että ne on lapsia. Ne on lapsia ja ne leikkii liian rajusti ja näin. Mutta todellisuudessa kyse on rikoksista. Ja esimerkiksi mun mielestä on täysin käsittämätöntä. Ei mulla ole henkilökohtaisia kokemuksia, mistä mä saan helvetisti paskaa ja mua hakattiin sen takia niin kuin kaikkeen. Että sellainen tapaus oli, että mun piti viedä toisten ihmisten laukkuun. Isot pojat meni tupakalle ja mun piti kantaa muiden ihmisten laukkuun. Eli mä en siis kielinnyt opettajalle mitään, mutta mulla oli helvetisti laukkuun. Ja kun sä kannat 3-5
putkikassiin oman laukun sisällä, niin se näyttää oudolta. Ja sitten opettaja tuli kysyä, mitä sä hommaat. Ja sitten minä ja nämä, jotka pakotti mut kantaa kassen, me oltiin rehtorin puhuttelussa ja totta kai mä kerroin, että mun piti kantaa näitä. Mut hakattiin sen takia. Ja nämä kiusaajat itse teki sen. Ne oli itse niin vitun tyhmiä, että ne pakotti jonkun kantamaan ihan helvetisti kasseja, jolloin se näyttää oudolta. Ja niin kun totta kai opettajien huomio kerääntyi siihen. Niin mä en niin kun käsitä, että minkä helvetin takia niin kun kiusattu ja kiusaaja on samassa tilassa kertomassa sen näkemyksen. Ei niin kuin tosielämässä, jos mä lyön jotain ihmistä, niin ei me olla niin kuin poliisikuulustelussa, että kerro sä oman näkemyksesi ja kerro sä oman näkemyksesi. Että uhri ja rikoksen epäily on aina niin kuin erillään. Niin mä en ymmärrä, miksi peruskoulussa nämä lapset laitetaan samaa tilaa. Ja pahimmillaan, mitä mä oon kuullut, niin 4-5 kiusaajaa on yhtä aikaa samassa tilassa ja kiusaaja on yksin. Ja sitten kerrotaan, mikä se näkemys on. No mitenhän siinä käy? Tuollaisia niin kuin yksinkertaisia asioita, ja mulla on paljon näitä kuntalaisaloitteita niin kuin koulukiusaamisesta, että mun mielestä paljon tärkeämpää kuin se, että Ruotsin mallin mukaan, niin kuin Kotkas esimerkiksi kiusatulle maksettaisiin korvauksia, on se, että luokissa opetettaisiin rikosilmoitusten tekeminen. Se on yksinkertainen keino, niin kuin, sanotaan vaikka yläluokilla, 7. luokilla, se on yksinkertainen keino niin kuin kertoo kiusatulle, että tässä on työkalu, jolla sä vois lähteä puolustamaan itseä, ja siinä kerrotaan myös uhka kiusaajille, että jos kiusataan, niin tällaisia sanktioita on tulossa. Ja samaten poliisien ja asianajien pitäisi käydä säännöllisesti kertomassa koulussa, ylä- tai ala-asteella, että mitä on kiusaaminen ja mitä sanktiot siinä on. Ja minusta on jotenkin käsittämätöntä, kun mä esimerkiksi katson Kotkan koulujen nettisivuun, niin siellä ei ole sanaakaan, että mikä on kiellettyä, mitä on kiusaaminen, miksi sitä pitäisi välttää, eikä siellä ole aikaan ohjeita, jos joudut kiusatuksi, mitä sun tulee tehdä. Tällaisia ihan yksinkertaisia asioita niin kun ei ole huomioitu, niin niitä mä laitoin niin kun eteenpäin. Ja niihin mä niin kun haluan, että mä en halua, että uudet sukupolvet joutuu kiusatuksi. Mut heitettiin ihan niin kun oman onneni nojaa ja niin kun et kun mä traumatisoiduin ja on myös niin kuin epäonnistunut sen traumatisoinnin takia joissain mun elämän päätöksissä, kuten ei mun olisi pitänyt 21-vuotiaana perustaa levykauppaa, koska ihan reilisesti sanoen mun olisi pitänyt olla vaan terapiassa. Niin vielä intin jälkeen, joka traumatisoi mua kahta kauheammin. Niin, mut vaan niin kuin koko ajan heitettiin. Traumatisoitunut ihminen, heitetään vaan uusiin tilanteisiin. Ja sitten, kun mä epäonnistun niissä, koska mä olin henkisesti epätasapainossa, niin sit yritetään niinku hyödyntää. Toi on epäonnistunut, toi on häviäjä, toi on looseri. Ja niinku, ihan ihme touhuu. Et silleen mä olen hyvin ylpeä tästä kirjoituksesta. En mä nyt sano, että kosto on ollut mikään teema mulla silleen, mutta että kyllä mua niin paljon kaiveli, että minusta on ihan hienoa, että ne, jotka kiusas mua, niin ne on saanut takaisin. Koska mua niin kuin aikuisiässä alkoi oksettaa se, että nämä kiusaajat alkoi leikkiä kaveria. Kun mä oon marketissa, niin ne tulee, että miten menee ja niin kuin alkaa juttelee kuin normi kaverille ja sitten oli vielä tällaisia juttuja, että paljon sä tienaat ja niin kuin voi jumalauta, niin kuin ei helvetti. Missä on niin kuin joku häpy ja niin kuin tiedätkö, että ei raiskauksen uhri lähde raiskaajankaan reppeille. Mun hän koulukiusaajilla on joku, että se on niin kuin leikkiä ja niin kuin aikuisiellä, niin hei mennään Jarno oluelle. Ei me mennä oluelle kuule. Ei me mennä Pasi oluelle. Ei me olla Facebook-ystäviä. Niin kuin. Sä teet mulle pahasti, sulle ei ole kyky pyytää anteeksi. Ja sit jos kerran asia on näin, niin sä oot siellä ja mä oon täällä, mutta ei me piellä yhteyksiä. Ei me moikata. Niin tollanen ymmärrys. Niin kun mun mielestä sanktiot on se, jolla koulukiusaaminen, koulutyöpaikka nettikiusaaminen saadaan loppumaan. Et niin kauan kun ihmiset voi toisen kustannuksella ja omaa egoaan nostattaa toisen kustannuksella, tekee niitä niin kauan kun ne siitä tulee sanktioita ja vasta sitten ne lopettaa. Tässä nyt oli vähän tilittämistä, mutta se pointti on kumminkin, että pitää saada ihan toisenlainen ymmärrys
tuohon koulukiusaamistilanteeseen, mikä kukkahattu täällä tällä hetkellä on. Ja mun mielestä se on tärkeää, että No se liittyy tähän koronaan, kun alkaa kohta tekee uusia kikyjä. Mä tarkoitin, kivakoulut ei toimi, tarkoitin kivakouluja. Nyt meni senat sakasin. Kivakoulut ei toimi. Ja ne ei toimi sen takia, että niitä tekee byrokraatit ja sellaiset ihmiset, joita ei koskaan kiusattu. Et kun mä katson näitä kivakoulun juttuja, niin siellä on ihmiset, joilla ei ole mitään ymmärrystä, mitä se kiusaaminen on, miten se tuntuu ja niin kuin näin. Oi, nyt on pakko lopettaa.